Tässä lähtee. 3, 2, 1. Mua jännittää ihan kauheasti. Tää on tosi hankalaa. Ensimmäiset videot varmaan on aina hankalia. Tai ehkä ne ei oo kaikilla hankalia. Toivoisin, että mulla olisi sellainen iso kuvaustiimi, joka kertoisi, että nyt kannattaa tehdä näin ja näin ja näin. Tai edes yksi ihminen, joka tietäisi maailmankaikkeudesta ihan kaiken. Ja sit se osaisi neuvoa mua. Ja sit kaikki menisi tosi helposti. Aina sairaan helposti. Aina saa unelmoida. Mä aina unelmoin. Mun nimi on Xeno. Oikeesti mun nimi on Raakel, mutta kaikki mun kaverit ja jopa jotkut sukulaisetkin välillä kutsuu mua Xenoksi, elikkä niin kuin näin ystävien kesken. Sanakaa te myös mua Xenoksi. Tervetuloa mun ihan ensimmäiselle videolle. On aivan sairaan siistiä, että just sä katsot tätä videota ja toivottavasti tykkäät. Tässä ekalla videolla mä haluan pikkuisen tarjota teille mahdollisuuden tutustua muhun. Ehkä mäkin pääsen jotenkin jossain kohtaa tutustumaan myös teihin. Mä itse asiassa keksin sellaisen jutun nyt tähän videota varten, että mä en halua kertoa teille, missä mä oon töissä tai mikä on mun lempiruoka. Mitkä nekin on totta kai siis äärimmäisen mielenkiintoisia kysymyksiä, mutta mä ajattelin, että tehdään tää sillä tavalla, että mä kysyn mun rakkaimmilta ihmisiltä. Mä pyysin niitä siis keksimään kysymyksen, jonka ne toivois, että mä kysyn niiltä. Ja sitten mä haluan tässä videossa kysyä ne kysymykset itseltäni, eli vastata niiden mun kavereitten kysymyksiin, mutta vaan kertoa itsestäni. Tykkään ihan hirveästi siitä, että kaikki ne ihmiset, joilta mä pyysin kertoon mulle tämmöisen kysymyksen, niin otti se aika silleen vakavasti, että ne niinku rupes miettimään, että mikä olisi oikeasti hyvä niin tähän tilanteeseen, mutta myös, että mikä olisi mun mielestä semmoinen arvokas kysymys, mikä olisi hyvä puheenaihe meidän kahden ihmisen välillä. Näitä on siis 5 kappaletta kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys on, että mikä pelottaa sua? Eli ihan eka juttu, mikä mua pelottaa niin kun just tällä hetkellä on ihan tähän videoon liittyvä. Eli apua, tää on mun ensimmäinen video. Mun pitää laittaa se internettiin. Ja seuraava kysymys menee näin. Mitkä ovat 3 asiaa tai piirrettä persoonallisuudessasi tai tavassasi toimia, jotka mielestäsi määrittävät vahvasti sitä, että juuri sinä olet sinä? Ihana kysymys. Ja ihan hirveän helppo vastata, koska tadaa! Tiedättekö mikä tää on? Se on luurankopilli. Se on maailman mielenkiintoisin ja siistein ja upein ja mahtavin asia. Siis oikeesti kattokaa tätä pilliä. Kattokaa ton luuran ilmettä, kun se hymyilee tossa. Ja sitä sen kehon asentoa ja miten se on lävistetty tällaisella oranssilla pillillä. Ja sitten niinku, tää on oikeesti tarkoitettu juomiseen. Siis niinku, miten voi tehdä näin sairaan siistejä pilleistä? Mä en voi tajuta. Mä innostun siis aivan sairaan helposti. Mä oon kuullut, että se on hirveän tarttuvaa. Ja mun kaverit todellakin on kuullut luurankopilleistä. Ekan kerran, kun mä näin niitä kaupassa, niin mulla oli pakko ostaa. Mä oikeesti nauroin varmaan 2 minuuttia putkeen. Ja mun kaverit vaan niinku, ne varmaan luulit, että mä oon tullut hulluksi. Ja niitä niinku, tällaisia juttuja sattuu. Eli mä innostun helposti. Toinen juttu, mun piirre, mikä mun mielestä määrittää mua, mikä tekee musta mut, on se, että kun mä teen asioita ja myöskin päätöksiä, niin mä teen niitä isolla sydämellä, mikä tarkoittaa, että ne on aina välttämättä kauhean fiksuja. Ja mä oon hirveän spontaani, niin asioita ainakin tapahtuu mun ympärillä. Siitä ei voi valittaa, että mun seurassa olisi tylsää. 3. juttu, mikä määrittää mua, on se, että on ehkä se, että miksi mä rupean tekemään näitä videoita. Ja siitä mä aion itse asiassa puhua seuraavassa videossa vähän enemmän, mutta se on niin kuin ne aiheet maailmassa ja elämässä, mitkä saa mun sydämen pamppailemaan ja jatkaa mun mielestä niitä kaikkein mielenkiintoisempia. Itsetuntemus, oman itsensä ymmärtäminen ja muiden ihmisten ymmärtäminen ja niin kuin sellainen onni, että mistä se rakentuu. Niin siitä puhuminen, jauhaminen, että oikein niissä aiheissa kiehtaroiminen ja uiminen, se on ihanaa. Eli mun mielestä mut määrittää se, että mistä mä tykkään puhua, mistä aiheesta. Sitten 3. kysymys, mitä mä sain, menee näin. Jos raha ei olisi este, miten
sä todella nauttisit sun elämästä. Mitä sä oikeesti syvällä sisimmässä haluaisit tehdä. Mä oon itse asiassa ajatellut tätä asiaa aika paljon. Ja mä oon todennut, että jos mulla ei olisi niinku jotain töitä, jotain sellaista vastuujuttua, minkä takia mun on pakko herätä aamulla, niin mä oikeesti tulisin varmaan hulluksi. Tai niinku, musta tulisi ei-onnellinen. Ja niinku mun mielestä onneton on vähän niinku liian laimea termi sille, mitä musta tulisi. Eli jos mulla olisi ihan sikkinä rahaa ja mä voisin tehdä sillä ihan mitä mä haluaisin, niin se olisi sitten se yksi puoli, mitä mä sitä tekisin, mutta toinen olisi se, että niin kuin mä haluaisin, että mulla olisi joku oma projekti tai organisaatio tai joku juttu, mihin mä ehkä sitten voisin käyttää sitä rahaa, joka olisi niin kuin mun hoidettavissa. Ja jos mä en olisi siinä mukana, niin sit se ei menisi hyvin, tiettikö sillä, että se olisi niin kuin mun juttu ja se olisi niin kuin tärkeää, että mä olisin siinä messissä. Esimerkiksi joku, että mä perustaisin jonkun hyvän tekeväisyysjärjestön tai kerhon yksikätisille lapsille, jotka haluaa opetella koodaamaan, tai jonkun rahaston, jossa tutkitaan sitä, miten naisten terveyssiteistä saataisiin 70 kertaa imeväisempiä. En mä tiedä. Siis tiedättekö, jotain sellaista, mikä hyödyttäisi muita ihmisiä. Ja tavallaan se, että mulla on ollut jossain kohtaa elämää mennyt niin hienosti, että musta on tullut sikarikas, niin mä pystyisin jotenkin antaa sen eteenpäin muille ihmisille. Se olisi mun mielestä aivan upeaa. Ja 4. juttu, mitä multa kysyttiin, on, että mikä on sun rohkein teko? Siihen mä ehkä vastaisin sen, että ei niinkään mikään, että on hypännyt palavasta talosta päälläni ainoastaan vessapaperirulla ja pelastanut samalla 17 koiranpentua ja mulla on ollut silmät sidottuna sen koko ajan. Ei niinku mitään tommosia juttuja vielä. You never know. Mutta ehkä se, että on pystynyt sanomaan itselleen, että hei, että nämä asiat tai tämä elämäntilanne ei tee mua onnelliseksi. Ja että nyt mä aion muuttaa sen. Tehdä jonkun rohkean jutun, joka on muuttanut sitä niin kuin mun arkea ja kaikkea. Et ehkä just se, että on voinut myöntää itselleen, että hei, että niin kuin, nämä faktat on nyt näin ja mitä aiot tehdä. Ja sitten toiminut. Ja 5. ja viimeinen juttu, mitä multa kysyttiin, on, että mitä sulle kuuluu? Ja mun mielestä tämä kysymys on aivan ihana, koska tiettikö se kysymys on sellainen, että suomalaiset ei kuulemma osaa vastata siihen, koska siis jos kysytään toiselta ihmiseltä, että mitä sulle kuuluu, niin totta kai se pointtihan on niinku small talk ja niinku se, että hei mä huomioin sut. Toi kysymys on sellainen, että se riippuu ihan hirveästi, että kuka sen sulta kysyy. Ja että millainen ihminen sä oot, että miten sä vastaat siihen. Jos se on ihan täysin tuntematon ja joku kysyy sulta vaikka niinku, että how do you do? Tai että hei mitä kuuluu, niin pointti on ehkä se, että sä sanot siihen, että joo, että menee hyvin. Se mitä tossa tehdäänhän on se, että henkilö A puhuu, henkilö B vastaa ja kummatkin kuulostaa positiiviselta. Eli se on tavallaan semmoinen sosiaalisen tilanteen semmoinen handshake, että okei, avataan nämä kanavat ja nyt voi ehkä siirtyä siihen seuraavaan aiheeseen, mistä me oikeasti haluttiin puhua. Ja ketään kiinnostanut, että keltä kestäkin tuntuu muuta kuin että hyvältä, että voidaan siirtyä siihen seuraavaan asiaan. No sitten taas suomalaiset, ainakin jotkut suomalaiset, ehkä sitten saattaa joskus murista siihen jalka on poikki, jos vettä tulee taivaalta ja mä ajoin etanan päältä. Ja se mitä mä haen tälle, sitä mitä mä tiedän, että se ihminen, joka kertoi mulle tämän kysymyksen, haki tällä on se, että mitä sulle ihan oikeasti kuuluu. Kuvittele se sun paras kaveri ja vaikka te ette ole nähnyt pienen hetken, tai sä oot vaikka jollain matkalla ja sitten te näette ja sitten se ihan oikeasti kysyy sulta, että hei, että mitä sulle kuuluu. Ja sitten sä voit kertoa siihen ne sun kuulumiset. Esimerkiksi, no, jänskättää. Sitä mulle kuuluu tällä hetkellä. Jänskättää tää video ja on tosi kivaa, kun on pääsiäinen ja mulle kuuluu ihan hyvää. Tämä oli ihan lame vastaus tuohon kysymykseen. Just tällä hetkellä mulle kuuluu tosi jänskää, aika semmoista lepposta. Mulla oli eilen tosi kiva päivä. Mä oon vähän niinku ärsyyntynyt sen takia, että mä en ole maailman paras ihminen käyttää videokameraa ja kaikkia teknisiä välineitä. Okei, mä oon tosi hyvä. Mä oon todella hyvä, mutta mä en osannut ihan kaikkea, niin mulla on ollut vähän sellainen säätöä tänään. Mutta jos tää video on ikinä netissä, niin sit tiedätte, että mä oon onnistunut. Ja sitten te voitte onnitella mua siitä asiasta.
tämmöset oli sitten mun ensimmäisen videon esittäytymisjutut. Mä lupaan, että ne ei jää tähän näin. Lisää videoita on tulossa. Toivottavasti hyvin pian, jos mä pystyn taistelemaan ja voittamaan tekniikkahirviöt nopeammin seuraavaan videon mennessä. Katsotaan. Jos tykkäsit tästä videosta, olisi tosi hauskaa, jos tilaisit mun kanavan. Pääsisin kertoa lisää mun tosi hyper mielenkiintoisia juttuja. Ja jos et ole mun äiti tai semmonen ihminen, joka on oikeasti joskus nähnyt mut livenä tai ees pelannut mun kanssa jotain, siis että meillä oli jotain semmoista niinku oikeeta kanssakäymistä jossain kohtaa, niin kerro kommenteissa, miten löysit tämän videon, koska mua kiinnostaa. Jos tämän videon katsoo 10 ihmistä, niin mä oon ihan hirveän tyytyväinen. Mutta jos tämän katsoo joku semmonen ihminen, jota mä en vielä tunne valmiiksi, niin se olisi jännittävää kuulla, että mistä löysit tämän videon, miten päädyit tänne. Eli ei muuta nytten kuin heippa kaikille. Miten Suomessa sanotaan sulle niinku hyvästi, ilman että sanotaan sanaa hyvästi? Eli hyvästi. Eli moikka, nähdään seuraavalla videolla.